Tervetuloa takaisin kaupungin raiteille. Suomen kieleen on viime vuosina uinut uusi liikennetekninen käsite, baana. Sillä tarkoitetaan korkeatasoista pyöräliikenteen väylää ja siihen voi törmätä niin Espoon kaupungin verkkosivuilla kuin oululaisessa sanomalehdessäkin. Mutta tietääkö pääkaupungin ulkopuolella, mikä on alkuperäinen baana? Baana isolla B-kirjaimella kulkee tietenkin Helsingissä päärautatieaseman kupeesta Kansalaistorilta Länsilinkkiin Töölön ja Kampin välisessä kanjonissa. Mutta mahtavatko Jonnet ja Veetit muistaa, miksi keskellä kaupunkia kulkee näppärä kuilu, johon pyörä- ja jalankulkuväylä on ollut mahdollista sijoittaa? Ei hätää, junnut. Baanan käyttötarkoitus on päädeltävissä sitä reunustavien eteläisen ja pohjoisen rautatiekadun nimistä. Kanjonissa kulki Helsingin satamarata, joka yhdisti kantakaupungin satamat valtakunnan rataverkkoon. Rata kulki Eduskuntataloa vastapäätä sijainneen tavara-aseman sivuitse lounaaseen kohti Hietalahtea, josta se jatkoi rantaviivaan myötäen Etelä-Satamaan aina Katajanokalle saakka. Rata valmistui täyteen pituuteensa vuonna 1895. Marian sairaalan ja Porkkalankadun sillan kohdalla kanjonissa oli myös 6 raiteen levyinen ratapiha, joka selittää kanjonin leveyden. Tässä kohdin kanjonia myös aikanaan kuvattiin Roden Sandstorm musiikkivideo, jota näkyvämpää dokumentointia on hieman hankala löytää. Rautatieliikennettä satamaradalla oli yli 100 vuotta. Etelä-Sataman osalta radan käyttötarve alkoi kuitenkin vähentyä 1970-luvulla, jolloin Olympiaterminaalin ja Katajanokan raiteita purettiin. Katajanokan rata purettiin 1980-luvulla, jonka jälkeen vuoteen 2005 radan päätepiste oli Merisatamassa. Palataan tähän kuitenkin toisessa jaksossa. Viimeiset junat Länsi-Satamaan kulkivat vuonna 2008, jolloin uusi Vuosaaren satama valmistui. Tällöin merkittävä osa Helsingin sataman rahtitoiminnoista poistui kantakaupungista. Tosin kumipyörällä kulkeva rahtiliikenne on poliittisesti kuuma peruna vielä vuonna 2021, kuten olemme saaneet lehdistä lukea. Radan poistuminen oli siis tiedossa jo kauan ennen nykyisen baanan rakentamista. Tälle paikalle kuitenkin suunniteltiin ensin keskustatunnelia. Siis ei sitä satamin ulottuvaa Jan Vapaavuoren maanalaista Kokojakatua, vaan suoraa alkuperäistä tunnelisuunnitelmaa länsiväylältä Sörnäisten rantatielle. Tunneli linjattiin hyvin lähelle maan pintaa, ja tässä kohtaa se olisikin kulkenut peitetyssä ratakuilussa. Tämä näkyy keskustakirjasto Oodinkin rakenteessa, sillä Oodi rakennettiin käytännössä siltarakenteena tunnelivarauksen ylle. Mutta tämäkin on aihe toiselle videolle. Kaupunginvaltuusto kuitenkin torppasi keskustatunnelin vuonna 2008. Toisaalta jo sitä ennen Helsingin entisen kaupunkisuunnitteluviraston maisemasuunnittelun Kirsi Rantama teki aloitteen ratakoulun muuttamisesta väliaikaiseksi kävelyn ja pyöräilyn väyläksi vuonna 2003. Väliaikaisuuden hengessä toteutuksen kustannukset pidettiin matalina, sillä suuri osa baanan ideoinnista tehtiin ennen keskustatunnelin torppaamista. Junarata purettiin ja baana rakennettiin 2010-luvun vaihteessa, jolloin baana saatiin avattua vuoden 2012 Helsinki-päivänä. Baana sai nimensä hieman tätä ennen vuonna 2009 järjestetystä yleisökilpailusta. Baanalle suunniteltiin jalankulun ja pyöräliikenteen kaistat, istutuksia, taidetta ja tilaa urheilulle. Tähän leveämpään kohtaan mahtui myös jopa skeittiparkkikin, joka tosin synnytti omat ongelmansa. Lähitienon asukkaat ei pitänyt skeittaamisen äänistä. Asukkaiden palautteen perusteella rakennusvirasto kuori asfalttia pois tämän skeittipaikan ympäriltä. Se tuli kuitenkin pian takaisin julkisen porun seurauksena. Baanan idea, kun oli peräisin alun perin maisemasuunnittelun puolelta, sen suunnitelmat laadittiin puistosuunnitelmina, siis ei katu- tai liikennesuunnitelmina. Tämän takia liikenneväylän suunnitteluun ei alun perin ehtinyt mukaan kaupunginsuunnitteluviraston liikennesuunnittelijat. Tällöin Mannerheimintien tunnelin itäpuolen risteyksestä suunniteltiin aluksi vaarallinen, eikä baanan pyörätien leveys vastaa baanastandardia. Pyörätien leveys on vain 2,5 metriä, kun standardi edellyttäisi 4 metriä. Vahingot jäivät kuitenkin pieniksi. Se vaarallinen risteys rakennettiin pian turvallisemmaksi, ja näennäistä kapeudestaan huolimatta baanasta tuli niin suosittu, että se nimi otettiin käyttöön kuvaamaan muitakin tulevia pyöräliikenteen korkeatasoisia reittejä, niin Helsingissä kuin muuallakin.
Baanan suosio myös itsessään kannusti kaupunkia laajentamaan pyöräliikenteen reittiverkostoa. Baana oli ensimmäinen täysin läpiajettavaksi rakennettu pidempi pyöräreitti, jonka keskellä on vain 2 pyöräilyramppia. Portaita onkin enemmän, ja baana on myös hyvin suosittu kävelyn ja lenkkeilyn reitti. Baanasta ei siis tullutkaan vain väliaikaista ratkaisua. Kuten monissa muissakin kaupunkikehityshankkeissa, väliaikaisesta tuli pysyvää. Toki baanan alueen jatkokehittämistä on ehdotettu. SRV haki aluevarausta baanan päälle sijoittuvalle Urbaana-hankkeelle. Hankkeessa baanan ja eteläisen Rautatiekadun päälle olisi rakennettu 50 000 kerrosneliömetriä 3 rakennukseen. Idean isä on kuvanveistäjä Martti Aiha, joka halusi sitoa Kampin ja Töölön paremmin kiinni toisensa kiinteistökehityshankkeilla. Tätä suunnitelmaa on kuitenkin innostunut haukkuumaan jopa entinen pääministeri Paavo Lipponen, joka asuu baanaa likellä olevalla Nervanderin kadulla. Tällä hetkellä tämä hanke ei näytä edistyvän. Jää siis nähtäväksi, miten baanaa ja sen lähialuetta kehitetään tulevaisuudessa. Ehkä joskus tuosta pyörätiestäkin tehdään pyörätien levyinen. Pidetään kaupunkin raiteilla.